kova meininki kirjavien päädyssä. Ja sieltä myös Sannin avustuksen ei ole kautta. Sanni päätti varastaa pallon kesken kaiken, aikamoista. Siellä on muut pelaajat ihan ihmeessä, että mitä tapahtui. Sanni kävi piilottamassa pallon kohti ja tuli itse takaisin kentälle. Otetaan uusi yritys. Katsotaan, yritetään pitää pallo kentällä. Ja sieltä jälleen hieno piste. Oi. Sieltä tuli huti, eli ainoastaan onnistuneista koreista tulee palkkio. Ja Minttu seurasi Sannin jalanjälkiä ja pallo lähti sieltä kovaa kyytiä. Sieltä Pinja käyttää tilaisuutta hyväksensä ja tulee tänne pelipöydälle. Nyt on niin hyvin piilotettu pallo, että mä en meinaakaan sitä ihan heti löytää, mutta ei hätää. Onneksi meillä on täällä vaikka kuinka paljon näitä palloja lisää, joten otetaankin 6 pallo kehiin. Nyt me joudutaan tekemään sellaisen jutun, että mä joudun ton Pinjan tästä siirtämään vähäksi aikaa tonne. Sieltä nimittäin Pinja haluaisi kovasti treenailla ja tulla tonne kentälle. Mutta tehdäänkin nyt niin, että laitetaan Pinja hetkeksi odottelemaan tänne. Se niin monta kertaa on tuolta tulossa. Ja ei meinaa pelistä muuten tulla mitään. Pinja pääsee kyllä loppupalkkioille sitten mukaan. Mutta no niin, otetaan uusi yritys ja yritetään tällä kertaa vieläkin pitää pallo kentällä. Ja noin kun se meni oikeaan paikkaan, niin siitä tulee iso palkkio. Ja sieltä jo toinen kori yksivärisille heti saman tien. Hienoa. Pyytäisinkin tässä vähän teidän apua tässä pelin aikana. Eli yrittäkää katsoa, että kumpaan koriin tulee enemmän pisteitä. Mä kysyn sitten pelin jälkeen, että mitä mieltä ootte. Sieltä Vanamo yrittää kovasti saada koria, mutta hirmuinen tungossa tuolta. Jaha, kiista palloa, jonka Minttu voitti tällä kertaa. Ja sieltä Hilppa yrittää jälleen varastaa palloa. Nyt mä sain onneksi napattua sen tuolta kesken kaiken. Meillä on siis yksi ainut sääntö olemassa, ja se on se, että palloa ei saa viedä pois kentältä kesken ottelun. Mutta niin kuin huomaatte, niin jotkut rotat sitä kovin yrittää, ja sieltä tuli kaksoiskori, ja ei ole totta. No, mutta sieltä tuli toinen pallo tilalle, hieno homma, ja peli jatkuu vilkkaana. Täytyy sanoa, että hienosti Minttu on pitänyt kyllä yksiväristen puolia ihan yksinään 3 vastustajaa vastaan. Ja Hilppa taas suunnittelee pallon viemistä pois kentältä. Eli itse saa lähteä kentältä. Nyt näette aika jännän jutun. Sieltä tuli väärä kori. Eli Hilppa koritti väärään koriin ja siitä ei missään nimessä tule palkkiota. Eli me ollaan opetettu kaikki meidän yksiväriset pelaajat korittamaan tähän päätyyn. Ja kaikki kirjavat sitten taas tekemään koreja ainoastaan tänne päätyyn. Ja oikea kori opetetaan rotalle sillä tavalla, että se saa palkkion ainoastaan sieltä oikeasta päädystä. Siellä oli hienoa harhautusta Vanamolta. Katsotaan, onnistuuko kori, ja sieltä Mintun avustuksella hienosti. Tämä on Sannille aika haastava tilanne, kun sillä on nyt näin paljon pelaajia tässä kentällä. Tämmöinen vasta-aloittelijalle on hyvin tärkeää, että se pääsee tekemään tarpeeksi koreja pelin aikana. Muuten rotta helposti turhautuu ja saattaa sitten lähteä kesken kaiken pelistä pois. Taitaa kyllä kirjavat olla jonkin verran johdossa, vaikka hienosti toi Minttu pitelee täällä yksiväristen puolia ja Sanni suunnittelee kovasti taas pallon viemistä pois kentältä. Eli otetaan pallo täältä takaisin. Rottien koulutus perustuu täysin palkitsemiseen. Eli me ei käytetä täällä minkäänlaisia rangaistuksia rottien koulutuksessa. Jos rotta tekee jotain ei-toivottavaa, niin se jätetään ainoastaan huomiotta. Ja sitten oikein tehdystä asiasta tulee palkinto. Nyt taitaa kuulkaas olla niin, että Sannille on vähän liian haastava tilanne.
Se nimittäin yrittää nyt varastaa palloa niin paljon, joten mä ajattelinkin, että tehdään täältä semmonen liike, että otetaan meidän Vanamorotta vähäksi aikaa tonne odottelemaan. Vanamo pääsee kyllä loppuvalkkioille mukaan. Ja katsotaan, siellä oli nimittäin vastustaja vastassa, niin Sanni yrittää nyt näin paljon viedä tuota palloa tuolta pois ja siinä kyllä onnistukin. Yleensä tämmöinen kova varasteleminen tarkoittaa sitä, että rotta kokee tilanteen sen verran hankalaksi, että sille on helpompi asia viedä pallo tonne jemmaan, kun pistää se koriin. Ja ei ole totta. Nyt ei meinaa meidän pelistä tulla yhtikäs mitään. Siellä rotat on oikein erikoistuneita nyt varastamaan